kaikilla. Täällä Mr. Pinkis. Eilen tuli yksi video. Niin, nyt tehdään slime-video. Eli mulla on siis tämmönen slime. Tämmönen kakka. Se on rikki. Sitä pitää vielä korjata. Mä sanon sitten, kun saa nähdä. Moi! Sitten on pinkin väristä slimeä. Näitä mä oon tehnyt tänään nyt, kun... Tai tää näyttää jo valkoiselta, mutta tää on pinkkiä. Selvä. Niin, tämmöstä. Ja sitten mä keskeytän nopein. Tämmöstä. Tää on sinistä ja... Ja tehdään vielä haastevideo tähän loppuun. Moikka, näen kohta.